Ei teille uskalla antaa enää mitään missä sun promille. Kiitos Jani Jätteen. Kiitos. No niin, nyt hymy pois, hymy pois. Ja sitten uusi hymy tilalle. Ja niinhän vaan Maija tiedottaa ja tuuttaa tosiaan. Tässähän on ihan mukavan lämmin nyt, kun nousin tähän auringonpaisteeseen. Siis Juu, viikko sitten. Ne juurakot ja kivikot, mitä tuonkin reissun matkalla tuli, niin olisi mennyt vähän reitti uusiksi ja hidastunut kyllä tosi paljon. Ari sai semmoisen idean, kun me oltiin vähän vissiin liian nopeita, että me otettiin sakkolenkkiä sinne Matkajärven ympäri ja niin kun lähdettiin jatkamaan. Sittenhän se drone seurasi teitä siinä tiellä jonkun matkaa. Sitä mä en huomannutkaan. No se meni aika korkealla, että joo.
että no itse asiassa vielä lämmin. Siis päivät oli lämpöisiä, eilinen iltakin oli lämmin, mutta yöllä oli pakkasta varaa. No tässä joku puhuu, että siellä Hämeenkyrönnissä joo, Rokkakosken alavilla paikoilla. Joo, -1 näytti ja 0 aika pitkään. Se on kyllä aika tylyä kiltiä kesävarusteissa. viiden aikoihin. Oli siinä porukalla irtolahkeita ja ihoja ja takkia. Ne on siis kesäkengät. No kyllä joo. On niin kuin kyllä, se, mikä kyllä, eikä mitään kengän suojia sen kummemmin ollut. No. Pikkusen sormet ja varpaat osalla paleli, mutta ehkä se kuuluu vähän lajin luonteeseen. Joo, ja sitten täytyy mennä takas saunomaan.